Kesä on ihmisten ja lokkien parasta aikaa. Ja lokit härsyttää ihmisiä, koska ne tunnetusti nappaa välillä ruokaa ihmisten kädestä. Mut brittitutkimuksen mukaan lokit tykkää saalistaessaan eritoten ruuasta, mitä ne on nähnyt ihmisten syövän. Tutkijat laittoi ihmisen syömään sipsejä vihreästä pussista. Lokit tietty tarkkaili tätä, koska sillä oli ruokaa. Ja sitten ne laittoi vihreitä ja sinisiä sipsipusseja lokkien läheisyyteen. Ja 95% noista lokeista, jotka lähestyi noita sipsipusseja, valitsi sen vihreän pussin. Eli sen saman, mistä ne oli nähnyt ihmisen syövän. Eli lokit osaa tulkita ihmisten käytöstä ja tehdä johtopäätöksiä. Mutta tämä tutkimus myös sanoo, että vaan joka neljäs noista torilla parveilevista lokeista on tarpeeksi röyhkeä nappaa ruokaa suoraan ihmisen kädestä. Onko lokki koskaan varastanut sun ruokaa? Kerro kommenteissa.